Kukaan ei pidä riitelystä, mutta silti hyvätkin ystävät riitelevät joskus. Riita on normaali osa ystävyyttä, eikä sitä pidä säikähtää. On kuitenkin tosi tärkeää, että osaa sopia riidan. Ensimmäinen askel riidan sopimisessa on rauhoittuminen ja toisen kuunteleminen. Kiukkuisena sopua ei löydy. Usein hyvä tapa sopia on tehdä kompromissi jossa kumpikin riidan osapuoli joustaa. Lue lisää ystävyyttä oppimassa työkirjasta osoitteessa kvps.fi